Heikki, sä oot ärsytetty. Tähän me ollaan niin jossain kesälomalla. Älä. No ei kyllä sitä ensin. Okei, on se sielläkin. Oot sä vähän? No niin, sit vähän eteen. Älä viitti, Heikki, olla tollanen sika. Heikki. Oliko nyt ihan järkevää vetää, että Heikki ihan oikeesti puhutaan? Vetty ei se ollut parha. Tää on turhainen niinku. Jos ei oikeesti tykkää tästä hommasta. Niinpä. Mä ajattelen, että se olisi kiso, se on vähän tehtävillä. Se tajuu. Mä saan ite tästä paineet mun esteellä. Ja, mut este on eri asia. Senhän se on hoitanut. Nyt on ratsastaa niin nätisti, että sillä ei oo mitään siitä potista. Mitä se on? Ei kempele. Ei 3 viikkoa nyt niin paljon. No, itse mä oon Heikkiä lennokkaan koulutuksella. Mä oon niinku nähnyt sen niinku joskus semmoisen, että okei, tää on ihan hyvä rata, mutta en koskaan se on sen niinku oikeesti energinen. Ulla. Joo, no se tykkää Heikistä, mutta ei sekään mitä näyttelissä. Radalla suorituksia päätyi Irina Souli, Eiris Ruais ja seuraavaksi tämän verryttelyryhmän viimeisenä Iina Ruuskanen, Celius, Tiimin ratsastajista. Radalla 1 kello 10.00 valmistautuvat Helena Ojanen, Emilia Aupinen. Ja sitten tulee sellaisia niinku... Kun tulee sellaisia hyviä pätkiä. Tulos Valtteri Virtanen, Rada, pisteellä 258,5, prosentteja 51,700. Tulos Marit Kärki, Uni, pisteitä 272,5, prosentteja 54,5,000. Mäkin muistin vasta, että silloin kun se ei ollut vielä ollut lomalla, niin ei ollut se niin sellainen. Mutta sitten mulle tuli vaan mieleen, mitä se oli viime vuosi ollut, että ei saanut yhtään pudistaa, että mä vaan muistin, että mä vaan tein sen sit nopeasti, sitten vähän paremmin. Ja nyt se niinku näyttää paremmin kuitenkin. Jotenkin laukassa se. Se ei vaikuttaa. Laukkaa se menis mielellään. Ravitsi se ei oikein. Laukkas mentoutuu paljon paremmin. Niin, nyt hyvä pysähdys.